No niin, ja nyt ollaan täällä ulkopuolella. Sama paikka näkyy tuolla josta oltiin äsken sisäpuolella katsomassa. Eli me tuodaan tässä tapauksessa putket mahdollisimman pitkälle tuolla sisällä, jolloin julkisivu säästyy puhtaampana. Ja ulkoyksiköt sijoitellaan tähän sillä tavalla, tai tässä tapauksessa yksi ulkoyksikkö, että siihen mahtuu nätisti kivijalkaan myöhemmin vielä toinen viereen. Ja sähköt näissä on hyvä huomioida myöskin. Aika monet laitteet ja mallit syötetään ulkoyksikölle, jossa se sähkö pääasiassa kuluu, mutta on myös monia laitteita, joissa voi sähkö syöttää sisäyksikölle. Eli tässä tapauksessa me tuodaan sähköt turvakytkimellä tähän ulkoyksikölle. No niin, tässä oli yksi paikka, mitä suunniteltiin ja harkittiin, että asiakkaalle oli toive, että laitettaisiin ulkoyksikkö tänne paikkaan. Käydään vähän katsoa lähempää ja mietitään, että minkä takia päädyttiin sitten johonkin toiseen vaihtoehtoon. No niin, me ollaan nyt täällä terassin alla tämmöisellä niin kuin alapatjolla, mitä osittain käytetään varastotilana ja jumppatilana, tämmöinen hyvä monitoimitila. Ja tässä oli meillä yksi ajatus, että olisi tuotu ulkoyksikkö esimerkiksi tähän tilaan, tähän paikkaan. Ja tässä nyt tulee tämmöisiä huomioitavia asioita, että ensinnäkin tämä on suhteellisen suljettu tila, tässä on pleksit edessä, aika tiivis laudoitus yläpuolella, ilma ei vaihdu kovinkaan vapaasti tai siinä voi tulla yllätyksiä, että se on hyvä huomioida. Mutta sitten päällimmäisenä ja tärkeimpänä asiana, niin lämmityskäytössä nämä laitteet tuottaa vettä. Ja kovalla pakkasella vesi voi jäätyä laitteen alle ja sitten pitää jollain ohjata ja hallita. Tässä tapauksessa ei tiedetä, kuinka hyvin lattiakaivo toimii, joten sitä ei sinnekään uskalla ohjata. Ja vedenhallinnan takia niin päätettiin ratkaista toisella paikalla tämä ulkoyksikön paikka.